nyt mitkä puhututtaa, euroviisut, näin mä, ainakin mun Twitter on ihan täynnä sitä. On joku suomalainen artisti, jota kukaan ei tuntenut ennen euroviisuja, hän on tehnyt kappaleen ryyppäämisestä, ja nyt evankelis-luterilainen kirkko ja kaikki Suomen puolueet on ottanut sen kaverin väri tai naaman omaksi tunnuksekseen, ja nyt on niin kuin jonkin sortin kansallinen missio, että meidän täytyy voittaa. Mä mietin, että miten euroviisustakin voi saada tämmöisen kosernationalistisen projektin, mutta näin mä siitä saa. Semmoisia huomioita tein, että euroviisuthan ideana ei ole älyttömän huono. Jos on ehtona, että kaikki käyttäisivät omaa kieltään, niin sehän voisi olla jopa tämmöinen niin kuin valkoista rotua niin kuin keskenäistä solidaarisuutta lisäävä tapahtuma. Ja jos biisit olisi vähän niin kuin tuossa alussa, tuo Serbian isäni oli sotarikollinen, niin mun mielestä se olisi tosi hieno, jos niin kuin jokainen kertoisi vähän niin kuin oman kansansa ja oman maansa historiasta. Kyllähän tuommoista jaksaisi illan kuunnella. Siellä oli kuitenkin nyt haastajia eri maista, ja me tiedetään, että Euroviisut on ihan täynnä transuja ja neekereitä, ja se on niin kuin vuoden homo tapahtuma. Kaikki homot tykkää sitä jostain kumman syystä. Siellä on väriä ja loistoja, hienoja vaatteita. Tällä kertaa siellä oli itä-eurooppalaisia naisia Tsekissä. Tsekistä tuli semmoinen yhtye, jossa oli pelkästään naisia. Ja se oli jotenkin hauska, että se oli feministinen yhtye ja sen tarkoitus oli ottaa kantaa naisten asemaan ja naisten voimaantumiseen. Ja se oli niin kuin niistä kaikista kappaleista varmaan lähimpänä kansanmusiikkia. Kaikki naiset oli kauniita, kaikki oli pukeutunut todella tyylikkäästi, kaikki oli pitkät hiukset. Ja mä jotenkin nauroin, että siinä vaiheessa kun muut länsimaat on noissa euroviisuissa, niin siellä ne niin kuin kilpailee sillä, että kuka tuo sinne sen pyörätuoli muslimitransu lesbon. Niin nämä vielä luulee, että joku tämmöinen valkoinen feminismi, se on joku kova juttu. Et siinäkin näki sen, että Itä-Eurooppa tulee vielä pikkusen jäljessä länttää. Ne luulee olevansa jotakin, mutta sitten länsi vaan nauraa, ha, posereiden, me oltiin jo 100 vuotta sitten kovempia.